vierailu Oulussa ja mulla on ilo ja todellinen kunnia onnitella tanssikoulun toimintaa. Jari Aaltonen on antanut alun perin nimensä tanssikouluun ja sitten löytänyt, niin hän pyörittää, hän on tällainen meille Tanssiopettajaliittoon, niin Sarista puhutaan aina, hän on hengetär. Kyllä. Ja silloin kun Jari tuli tänne Ouluun 90-luvun alussa, et varmaan tiennyt mitä 2014 tapahtui. Ei. Ja siitä sä olet ihmeellinen mies, kyllä täytyy sanoa. Sä löydät Lapin neidon, josta tulee vaimosi. Niin? Ei. Missään nimessä. Joo. Ja sulta onnistuu aika moni asia. Tanssikoulu laajeni. Sarin kanssa loitte suhteet sidosryhmiin. Yhteistyökumppaneita löytyi. Ja niitä on tällä hetkellä aika paljon. Ja nyt Tanssiopettajaliitto haluaa muistaa, koska Jari on tämän löydön tehnyt ja luonut Suomeen poikkeuksellisen seuratanssikulttuuriin, seuratanssiasiat yleensä, me tuolla Helsingin päässä ajateltiin näin. Ja jo vuosi aikaa kesäkuussa, Kati oli muuten sihteerinä silloin, hän kirjoitti, että tanssikouluaaltosta muistetaan tänään ja teidän oppilaille. Ja varmaan täälläkin on henkilöitä, jotka ovat saaneet teiltä sen alkukipinän ja sitten ovat hakeutuneet tanssiopettajaksi asti, suorittaneet tutkinnon ja ovat laittaneet tanssikouluja jälleen liikenteeseen. Siitä on tullut tällainen kiva ketju. Eli vaikkei sulla ja sullakaan ikävä paljon, mutta yllättävän paljon aikaa. Ja nyt sitten niin mulla on sellainen pyyntö, koska mä olen seuratanssijaoksen puheenjohtajana siinä tilanteessa, että mä myöskin valitsen seuratanssijaoksen jäsenet. Ja jos näin ilmiömäinen mies tulemalla tänne, liittäytymällä yhteen Sarin kanssa saa aikaan tällaista, niin miksi Jari et olisi myöskin Stollin töissä mukana ja näin julkisesti pyydän sinua Stollin seuratanssijaoksen jäseneksi. Siellä paikalla tarvitaan näkemystä, kokemusta ja kun sitten näissä asioissa Sarin kanssa pähkäilette ja näin, niin antakaa panoksenne, koska kuitenkin linjavetoa Suomessa tulevaisuudessa tehdään ja teidänkin panostamisella kaivataan. Ja nyt Jari, tällainen diplomi, jonka Tanssiopettajaliitto myöntää, myönnetään 20 vuoden pitkäaikaisesta uraa uurtavasta tanssiopettajatyöstä, seuratanssin ja seuratanssikulttuurin hyväksi. Olet ansainnut tanssikoulun nimelläsi sen, te olette ansainneet sen tanssiparina. Ja kaikille teidän sidosryhmille ja yhteistyökumppaneille kuuluu myös arvo. Joo, kiitoksia. Kaikkihan tiedät, että mä olen huono pitämään puheita, mutta tanssiopetusta opetan tanssiin, tulee sanottua vähän niitäkin näitä. Siis tää fiilishän kuin Oskarin juhlissa, eli tähän pitää nyt sanoa, että kiitos äiti ja isä, että panitte minut alulle. Ja sitähän se kaikki sitten lähti. Ja erityiskiitos tietenkin pitää antaa Lissulle vuonna 1991. Tulin tänne Oulun konservatoriin, haettiin vielä lisää oppilaita, varmaan miehistä oli pula silloin. Ja tää on pitkä puhe, mä oon Hämeestä, että koittakaa kestää tässä. Eli tapahtui sillä tavalla, että menin Jyväskylän työvoimatoimistoon ja siellä oli sellainen pikku lappu, että haetaan vielä tanssiopettajikoulutukseen. Se oli joku kesäkuva, mitä se oli. Okei, no mä päätin, että tonne. Ja niin mä sitten lähdin ex-tyttöystäväni kanssa tänne Jyväskylään, Ouluun ajelemaan ja pääsykokeet kesti vissiin päivän tai oli 2. Joo.
tiesin kyllä, että mitähän tässä mahtaa olla, mutta otin sen riskin ja olin sanonut muuten itteni irti jo entisestä työpaikasta, että olin päättänyt, että lähden. Ja 91 oli kova lama vuosi, eli mun siskoni sanoi, että oletko sä hullu, että sulla on hyvä duunipaikka, nyt sä lähdet opiskelemaan, että olen mä hullu, mä lähden opiskelemaan. Tosin mä en tiedä, että mä pääsen sinne, mutta mä uskon näin, että päivä meni sinne sitten ja kaikenlaisia testejä tehtiin. Mä uskon, että Lissulla on aika suuret sormet pelissä siinä, että mä yleensä pääsin sinne sisään. Ja koska sinne miehiä tarvittiin, niin joku rääpälehän sinne piti ottaa. Ja näin mulle sitten ilmoitettiin, että kuule joo, pitkän pohdinnan jälkeen Jari, olet päässyt sisään siellä. Ja oli onnellinen kukkuloiva, että ei ole todellista. Siellä sitten läpiköitiin se 4 vuotta, mutta täytyy sanoa, että mä en koskaan tehnyt sitä loppututkintoa, koska tuli vähän muita mutkia matkaan. Okay, mutta hei, haluan kiittää kuitenkin ja kiitoksia rakkaalle vaimolle Sarille, joka on myöskin tämän mahdollistunut. Tämä kuuluu yhtä hyvin hänelle kuin mullekin. Ja kiitoksia teille, jotka olette paikalla ja ympäri Suomea ja muuallakin. Mulla on semmoinen motto, että yhdessähän tätä tehdään. Että meillä on ainut. Tehdään yhdessä hyvä juttu, jatkoa eteenpäinkin. Kiitoksia. Ja tää seuratanssijaoksen johonkin sit, mä en tiedä, hallitukseen vissiin kuulunut. Ja mut on sinne hyväksytty. Sanoin kyllä tuossa vähän jo menneenä puhelussa, että saatan loistaa poissaolona niistä kokouksista, koska olen kiireinen mies. Kiitoksia. Kunnioitukset, niin. Kiitoksia. Kiitoksia.